Tervepä terve, tässä viikon uutiset. Kolmas lähetys itse asiassa. Ei olla viikon uutiset kuitenkaan. Perkele. Vain viikon uutiset, tuli sekaisin. No, kato vaan. Bloopersi. Noin, viikon uutiset. Tuli bloopersi siitä. Sori Jukka, me ei viedä sun ohjelmaa. No. Joku joskus varannut. Kyllä mun mielestä Anttone on kovasti arvostellut tällä viikolla sähköautoilu. Ja Antto sen pulju on kuitenkin varannut tästä tontin, mutta pikkusen on pyytänyt lisäaikaa. Ja... Me oltiinkin saatu vähän palautetta. Kyllä, meillä ollaan saatu palautetta vähän siitä, että me kiroa pärskäytetään aina silloin tällöin. Ja meillä oli lipsahtanut tuohon edelliseen ohjelmaan molemmilta itse asiassa kirosana. Onneksi molemmilta, joo, ei kyllä. Toista. Kyllä, muuten se olisi ollut siis Simon vika, mutta kun se tuli molemmilta se kirosana, niin Ja sitten jossain Facebook-kirjoituksessa vähän puhuttiin myöskin siitä, että voiko valtuutettu kirota. No ei tietenkään voi, kun ei kenenkään muunkaan pitäisi kiroilla, mutta näin nyt kuitenkin on käynyt, että minäkin kiroilen arjessa kohtuullisen reippaasti. Olen ihan tavallinen vihtiläinen ihminen ja kiroa pärskäytän silloin, kun se... Tavallinen kiroilija. Tavallinen kiroilija. Että, ja pahimmissaan toki täytyy ymmärtää, että tämä on nyt käteiskassa. Herra Jumala, täällä tulee auto. Me yritän väistää. Mutta väistetään sen verran. Joku on katsomassa varmaan tonttia. Joku on katselemassa tonttia, jospa täältä saataisiin uusi työpaikka. Ei ollut Anttonen kuitenkaan koitettiin kannukset. Tämä oli hyvä päätös. Onneksi olkoon sun valtuustouran ehkä tärkein päätös. Tää on nyt, mä odotan, että vasemmistolaiset tulee taputtaa olalle, että Simo on nyt lisännyt tässä kansalaisten mahdollisuuksia. Simo on tehnyt hienoa työtä paljon kulttuurin eteen. Kyllä, sotta. Taisi olla juttua. Ai perkele, mehän voitaisiin ottaa se tosiaan tähän. Ei saanut kirota, mutta tää leikataan pois. Elu. Juu. No problem. Me voidaan siis ihan tälleen puhua, kun ei tää niinku oikeesti vaikuta. No niin, terve. Me tultiin tänne Pappilan Pellon koulun sisälle. Siis tää on totta, että nyt on niinku kaksi miestä, jotka eivät myöhästy koskaan, niin ovat nyt niinku etuajassa. Mä huomasin niinku... Eikö hetken, silloin kerkesin. No kyllä sä, Simo, oot saanut sähköpostin. En ole. Ei ole tullut. Valtuustoryhmälle mun mielestä on tullut. En tunnusta. Jollain tämän tyyppisellä sovelluksella. Kyllä. Tää on niin kuin tänään täällä livenä. Kyllä. Tästä tulee myös striimi. Sieltä voi, koitetaan käyttäytyä. Tai te oikeastaan nähdessäni tätä tiedätte, onnistuttiinko me käyttäytymään siellä. Kyllä. Mutta siis itse asiassa, mutta tämä on vastakkainasettelua siitä ja on itsekin kirjoittanut paljon, että näin ei saisi olla. Ja itse asiassa, jos... vähän dumattu siitäkin? On tietenkin. Joopas mies. Joo. Ja numelakeskeisyydestä tätä valtuustoa on aika vaikea syy. Sinnekin yksi laitettiin, mutta se oli jo pakkorako. Mä en tiedä, miksi aina pitäisi vastustaa. Niin ylipäätään vastustaa yhtään mitään. Että teknisen lautakunnan puheenjohtajana niin kannatan ilman muuta järkeviä hankkeita aina. Eiköhän me lähdetä katsoa, mitä sieltä on tulossa. Et siinä on vähän niinku ristiytynyt. Olemme pettyneet joka tapauksessa tähän esitykseen. On syvästi pettyneet. Lähinnä näihin ihmisiin ja heidän niinku kykynsä arvioida ympäröivää yhteiskuntaa. No niin, terve. Me tultiin tänne ABClle. Tai eiköhän sitähän me ei saanut sanoa. Ei. Ja sitten kunnanhallituksen pitäisi päättää, että tätä asiaa ruvetaan tarkemmin selvittää. Ja tiedätkö, mitä me sitten päästäisiin? Me päästäisiin kumoon meidän omat päätökset. Kukaan muu kumoa kuin valtuusto itse. Ei, ja me ei ole missään tapauksessa vastaan. Jos tilanne on se, niin kyllä kumotaan ei saa. Siitä ei kiinnittää hallihankkeen. Tiedätkö sä, mikä on Columbo-kysymys? En. Onko sä kattonut TV-sarjaa Columbo? Olen. Se oli sitä aikaa, kun vielä sai näyttää sikareita TV:ssä. Ja se lähti jo pois. Ja sitten just ennen kuin se häipyi huoneesta, niin se kääntyi ympäri. Hei, yksi kysymys vielä. Mulla olisi Columbo-kysymys. No. Otetaanko lennosta superuutuus Vihdistä näihin? Aivan loistava värväys. Mun mielestä otetaan. Hirvelän Topias on täällä. No niin, tervetuloa. Pöytä. Tämä on muuten kaikkein parasta suolata tällä, että me kerrottiin näitä, että ottaa se näin mukaan. Niin, just näin. Tämä tuli vähän yllätyksenä. Heittää lonkalta. Se tuli jäättämälle paperit pyytämättä yllättää. Ja siihen oli muuten yksi syy myöskin, tai siinä oli kaksikin syytä. Toinen äijä on niinku aika reipas, nuori mies, yrittäjä. No, meillä on tämmöinen maahantuontiyritys. Tuodaan tämmöisiä 3D-paneeleita Suomeen.
käytän nyt rautakauppojen kautta myydään kuluttajille niitä. Ja, joo. Siinä oikeastaan lyhykäisyydessä. Mikä on 3D-paneeli? Mihin vaan? Oletko jo Kimille myynyt? Se on sanonut. Mulla on monta tutulta, tupla hinta, niin laitetaan. Kyllä. Mullekin usein sanoo, että autokaupassa tututtaa, että saat sinua ihan pyyntihinnan. Tähän muuten, että jospa pojasta tai pojanpojasta polvi paranisi, niin päätin sitten pyytää. Mutta hienoa, aivan loistavaa, että sä oot mukana. Kyllä mä ihan innolla oon kyllä nyt mukana, että pääsee vähän vaikuttaa oman kunnan asioihin. Aika lähellä nollaa, taitaa olla vähän alapuolella. Joo, siis ihan sairastuuppaa ja golfkentillä. Ja niin siitäpä puheen ollen, niin kaikki golfarit, muistakaapas kuka on ehdolla kevään vaaleissa. Eli 9. päivä huhtikuuta pidetään kunnallisvaalit ja silloin Topias Hirvelä on Vihtigolfin jäsenenä ehdolla. Kyllä. Meillä on tässä, saatiin vähän nuorempaa verta, niin säkin tunnet itse vanhaksi. Joo, tää on tällaista. Mä itse asiassa vaan toivon, että Topias ei siinä mielessä jatka tuota pappansa jalanjäljiltä. Hänen pappansa on ollut mun rehtori aikoina ja käynyt hakemaan mut ruokajonosta seisoa hänen pöytänsä viereen, kun ei käytös sujunut, niin katsotaan nyt sitten, miten on synkkaaksi meillä paremmin tässä. Joo, kyllä. Mutta mä luulen, että sua kiinnostaa ainakin urheiluasiat. Ehdottomasti. Ja, ja sitten tietysti kun nuori oot, sä tunnet paljon nuoria vihtiläisiä, sinua nuorempiakin, mutta nuoria vihtiläisiä. Meillä on paljon tekemistä myös nuorten eteen. Ja, joo. Ja se on tosi mielenkiintoinen. Mä nimittäin mun oma veikkaus, nyt on muuten siis aika semmoinen pro-tipsi, niin mä luulen, että Hirvelän Topias tulee olemaan ensi kauden valtuutettu, istuu valtuustossa kesäkuun alussa ensimmäisessä kokouksessa. Se on mun ihan vahva veikkaus. Pannaanko Petsi? Mä ees just tehdä. Eihän se vaalihommissa saanut muuten käyttää rahaa. Ei me tästä huomasta, että Kimillä on jo kevyt bromance tässä menossa. Onko?